Hei kaikille, minun nimi on Helena Karhu ja me lähetän teille terveisiä tältä Yläköyrityn järven rannoilta Rautavaaralta. Tää on tämmönen pieni esittelyvideo, missä me haluaisin vähän kertoa, että kuka me olen ja mitä me teen, koska tämä mun toiminta saattaa olla joillekin vähän erikoista ja jopa omituista. Mutta minä olen tosiaan syntyperäinen joensuulainen, siellä on kasvanut ja kouluni käynyt ja sitten minä olen matkustellut ympäri maailmaa ja saanut erinäisiä kokemuksia ja tavaten todella hienoja ihmisiä, viisaita miehiä ja naisia, opettajia, shamaneja, tietäjiä, jotka on mulle näyttänyt, että mikä on mahdollista ihmiselle ja kuinka parantamista voidaan tehdä eri tavoilla myös muulla kuin länsimaisella lääketieteellisellä tavalla. Meillä Suomessakin on vanha kansanparantamisen perintö, mitä useat tänä päivänäkin tekee, erilaisista käsillä parantamista ja muuta. Ja joskus tällaisia parantajia on myös shamaneiksi Suomessakin kerrottu. Mutta mikä on kansanparantajan ja shamanin ero on ehkä sit siinä, että shamani tekee myös erilaisia seremonioita ja usein hänellä on semmoisia niinku tietäjän kykyjä. Kun taas kansanparantaja ehkäpä tekee vaan pääsääntöisesti pelkästään parantamista, mutta usein tällaisilla henkilöillä kyllä niitä muita kykyjä on. Ja tuolla kun esimerkiksi Kolin suunnalla liikkuu, niin siellähän on tosi paljon niitä erilaisia vanhoja samanistisia pyhiä paikkoja, uhripaikkoja, kallioita, luolia, missä erilaiset shamanit on kautta aikojen liikkunut. Ja meillä esimerkiksi meidän kansalliseeppos Kalevalahan on täynnä tällaisia erikoisia tyyppejä ja esimerkiksi Väinämöistä voisi niinku shamaniksi sanoa. No nyt kun kävin siellä Kolilla vasta tuossa muutama päivä sitten, niin kyselin siellä luontokeskuksella, että kun näitä paljon on näitä shamanistisia paikkoja, niin onko täällä vielä nykyisin sitten ketään shamania, joka näitä täällä kertoilisi, että mitä nämä paikat on ja miten näitä paikkoja voidaan niinku hyödyntää. Niin tällaisia ihmisiä ei kulma nyt niinku hirveästi ole, niin mielenkiinnolla haluaisin tarjota teille mahdollisuuksia niin kuin osallistua tällaisiin kursseihin ja viikonloppuihin ja retriitteihin tulevaisuudessa, missä me kertoilen enemmän näistä paikoista, tutustutaan niihin niin kuin kokemuksellisesti ja jossa me näytän ja opetan ja kerron shamanismin perusteita. Koska me ollaan tällä hetkellä maailmanlaajuisesti aika pitkälti niin kuin kokemassa sellaista niin kuin shamanismin uudelleen heräämistä, missä uuden sukupolven niin kuin shamanit on alkanut yhä voimakkaammin tulla esille ja haluavat niin kuin uudelleen herättää ja palauttaa tätä meidän vanhaa luonnon viisautta, mikä ei ole uskonto, vaan mikä pohjautuu maailmankaikkeuden perusaineksille, eli maalle, vedelle, ilmalle, tulelle ja avaruudelle. Ja me shamanit niinku käsitellään niinku näitä 5 maailmankaikkeuden perusaineesta meidän työssä. Ja minä haluaisin teille tulevissa videoissa ja näillä kursseilla kertoa enemmän, että mistä tässä on kyse, koska tämä on erittäin kiinnostavaa. Ja minä olen todellakin saanut nämä shamanin opit ja initiaatiot joiltain maailman hienoimmilta ihmisiltä ja shamaneilta ja olen saanut sen kunnian olla yksi näistä nykypolven henkilöistä, joiden tehtävänä on tuoda tätä shamanismia niin kuin uudelleen esille myös täällä Pohjolassa. Ja joensuulaisena ja pohjoiskarjalaisena mulle tämä Koli on aina ollut semmoinen tuttu ja tärkeä paikka. Ja sen takia haluan myös olla mukana shamanismin palauttamisessa Kolille. Ja sen vuoksi haluaisin siellä järjestää yhä enemmän erilaisia tapahtumia ja kursseja ja olla mukana siellä.
haluaisin tässä videossa jo esitellä teille yhden tällaisen shamanin työkalun, ja se on tämmönen niinku sauva. Tää on shamanin sauva, mikä on tehty katajasta ja ukonkiveestä. Tää kataja tulee tuolta Lieksan metiköistä ja tää ukonkivi tulee joltain saarelta keskeltä Pielistä. Ja tää on poronnahalla sidottu. Mie on tän eräältä vanhalta viisaalta mieheltä saanut lahjaksi. Ja täällä on erilaisia parantavia vaikutuksia. Tässä on paljon viisautta. Ja tää on yksi sellaisista työkaluista, mitä haluaisin teille esitellä enemmänkin mun kurssilla ja minkä kanssa haluaisin siellä luonnossa teidän kanssa liikkua. Ja haluaisin näyttää teille, että mitenkä tällaista oikein käytetään ja mitä kaikkea me voidaan saada tällaisen shamanin sauvan avulla esille. Ja itse asiassa myös joillain mun kursseilla ja retriiteillä me tehdään myös omat shamanin sauvat, niin kuin me ollaan nytkin tällä juhannusretriitillä täällä Metsäkartanolla tehty. Joten minä haluaisin toivottaa teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi mun kotisivuilla osoitteeseen umaohealing.com. Ottaa minun yhteyttä tarvittaessa. Mun puhelinnumero on +45 31 18 17 84. Se on tanskalainen numero, mutta Suomesta soittaminen sinne on halpaa. Ja me annan tarvittaessa erilaisia hoitoja ja kursseja myös Suomessa. Ja nyt heinäkuun lopussa on myös Frantzilan hyvän olon keskuksella Hämeenkyrössä tulossa kurssi. Teen myös näitä videoita eri teemoista myös suomeksi tulevaisuudessa, lupaan sen. Lämpimää kesäpäivää teille kaikille ja hyviä vointeja. Palataan asiaan. Hei hei!